Test for Soil, Maaperän terveys, käytännöllistä tietoa. Hei, olen Saskia. Terveellinen maaperä on hyvä tuottavuudelle ja laadullisille sadoille. Me olemme täällä Swifter Pantissa, jossa tapahtuu ainoastaan esivalmistelut vihreän lannan kylvämiselle. Yksi tapa tehdä ja pitää maaperä terveellisenä. Maaperän terveys on sen kyky selviytyä saapuvista sairauksista ja tuholaisista ja pitää niiden populaatiotasot riittävän alhaisina, jotta sadot eivät kärsi vahinkoa. Terveellisen maaperän ekosysteemi sisältää rikasta maaperän biologista moninaisuutta, riittävästi maaperän orgaanisen aineen määrää, mikroorganismeja, sukkulamatoja, niveljalkaisia ja maamatoja. Päämikroorganismit ovat bakteerit, sienet ja alkueläimet. Ne ovat erityisen runsaat alueilla kasvin juurien vieressä, jossa ne yhtyvät monella eri tavalla. Maaperän orgaaninen aine on perusta tuottaville maaperille. Se sallii enemmän aktiviteettia ja elämän monipuolisuutta maaperässä, joka taas osaltaan stimuloi maaerän prosesseja, jotka mukautuvat terveeseen satoon. Maaperän mikrobit ovat orgaanisten materiaalien stimuloimat, jotka voivat tukahduttaa patogeenisia mikroorganismeja, vapauttaa mineraaliravinteita ja parantaa maaperän aggregaatin vakautta. Paras käytäntö maaperän orgaanisen materiaalin lisäämiseksi on lisätä jo vakautettuja orgaanisia aineita, kuten kompostia maaperään. Monimaan viljelykäytäntö voi auttaa maaperän ekosysteemiä toimimaan optimaalisesti ja rakentamaan maaperän terveyttä. Mitä enemmän käytäntöjä yhdistetään, sitä suurempi mahdollinen maaperän terveyden vaikutus on. Ehkäisevät käytännöt, kuten peittokasvit, edistävät maaperän elämän etuja, jotka osaltaan ottaa osaa terveellisessä sadossa. Tässä voimme nähdä hyvän esimerkin, kahden parhaan käytännön yhdistelmästä peittokasvit ja anaerobiset maaperän tuhojan hävitykset, ASD. Peittokasvit, kuten italian raiheinä, voidaan sisäistää maaperään esimerkiksi muodostamaan maaperän orgaanista materiaalia ja parantamaan maaperän rakennetta. Kun yhdistetään anaerobisen maaperän tuhojan hävityksen kanssa, maaperän ympäristö muuttuu väliaikaisesti anaerobiseksi tietyt mikroorganismit on stimuloitu kasvamaan ja anaerobisten olosuhteiden puitteissa ne tuottavat aineita, jotka tukahduttavat tai myrkyttävät monta maaperässä kasvavaa tuholaista tai sairautta. Tällä tavoin peittokasvit kierrättävät ravinteita ja rakentavat orgaanisia materiaaleja samalla, kun maaperä saa desinfioinnin ASD-käytännön kautta. Solarisaatio on samanlainen tekniikka, Solarisaatiossa maaperä on peitetty muovikalvolla auringon säteilyn kaappaamiseksi, joka lämmittää maaperää lämpötilaan, joka tappaa sairaudet ja tuholaiset. Biologisessa solarisaatiossa prosessin nopeus lisääntyy orgaanisten muutosten tai kompostien yhdistelmän kautta. Ymmärtämällä maaperän ekosysteemiä ja sen, kuinka käytännöt ylä- ja alaosassa vaikuttavat niihin, Voimme hyötyä niiden toiminnoista maaperän terveyden lisäämiseksi.